Mä olen Pauli Pieti Orivedeltä ja nykyisin päätoiminen keksijä. Ja keksiminen alkoi tietysti tuolta 70-luvulta. Se oli mun 3. työpaikkani ja siellä kalustettiin erilaisia tuotantotiloja ja niissä kalusteissa oli määrättyjä puutteita. Ja pysyin siinä firmassa 5 vuotta töissä ja rupesin sitten yrittäjäksi. Mä olin Virralla harvesteria ohjustamassa ollut sitten varmaan koko viikon ja sitten tuli vähän remonttia siihen ja kuinka ollakaan, niin rupesi jo 2 vuorokautta olemaan siitä aikaa, kun mä olin viimeksi sitten syönyt mitään, kun eihän sitten siitä voinut lähteä sitten syömään, kun kaikki vehkeet oli leveällään siellä hangessa. Ja tulin sitten kotiin viime, kun olin saanut sen harvesterin remontin tehtyä ja ajattelin, että pistän vähän takkaan makkaraa ja menen lämmittelemään saunaan, kun vähän kylmäkin oli tullut siinä sitten, kun koko vuorokauden ulkona olin. Ja sauna oli lämpiämässä ja laitoin takkaan valkea ja siinä ei ollut kuin 2 puuta sitten siinä, siis näitä takkapuita. Ja puut oli sitten puuvarastossa, niin siinä oli matkaa useita kymmeniä metriä ja mulla ei ollut, niin kuin, mä olin just saunaan menossa, että mulla oli saunatakki päällä ja sitten mä ajattelin, että ei helkkari, että mä hain haketta tuolta hakesäiliöstä, kun se oli alakerrassa se hakesäiliö. Mä hain hakesäiliöstä haketta ja pistän hakkeet siihen sitten polttopuitten päälle, että kun siinä oli valkea. Ja kaadoin hakkeet siihen ja pistin ritilän päälle makkaran siihen. Ajattelin, että mä tuun vartin päästä ottaa sen kypsänä siitä sitten pois. Ja tulin vartin päästä ottaa sitä makkaraa pois, mutta liekki oli sammunut ja hakkeet ei ollut palanut ja puutkaan ei ollut palanut. Ja minähän siitä sitten suuttuin ja mä sanoin, että varmaan perhana niin ennen juhannusta vielä palaa hakekkia. No mietiskelin siinä sitten talven ja tuli pääsiäinen ja mettässä meni kelit. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt mä olen sen keksinyt. Eli silloin kehitin tällaisen pellettipolttimen, jonka siis laitetaan pelletit tonne sisälle ja sitten tuli tulee tuosta kannessa olevasta reiästä vauhdikkaasti, eikä siinä ole sitten niin kuin savua ollenkaan, että se on puhdasta palamista. Ja tää kestää 10 000 kiloa polttaa pellettiä ja on hyvistä aineista tehty tuo ruostumatonta terästä ja siihen sitten saa varausia tarvittavasti, kun se tavarantoimittaja niitä toimittaa.